Come on, Sal. Tigers are playing tonight. And I never miss a video unboxer. Joo, se onkin sitten video unboxer. Ei pitäisi huutaa, kun aloittaa kuvaa videoita. Mutta siis tervetuloa tähän video unboxerin season 2 jaksoon 11. Tässähän kerkesi vierähtää melkein jo 3 viikkoa. Tai eikö vähän reilu 3 viikkoa, kun mä edellisen unboxer-videon tein. Tässä nyt mä oon ollut kesälomalla ja vähän kaikkea tommoista polttaria ja semmoista, mitä ne on tässä tehty. Että vähän sori, että jäi vähän näistä niinku... Sitten vähän jäi näitä rastiin, joten mulla on tässä vähän restejä ja on tullut postissa uutta kamaa, että voitaan katsoa. Mutta siis toisaalta oikeastaan, miksi mä niitä pyyntelen anteeksi. Mä kuvaan näitä silloin kun huvittaa oikeastaan, että niinku... Ei se kukko käskiön laulaja. Mä en tästä nyt kauheasti mitään rahaa kanssa. Mutta mä saan oikeasti teiltä ihan vitusti tykkäyksiä ja jakoja vai mit. Right on, boys and girls. Mutta joo, mennäänpä itse asiaan sitten ja aloitetaan tästä vaikka tästä postiläjästä. No niin, sit käydään asiaan. Käydään ensin tuolta toi kasa läpitte, mikä mulla on tossa jo unboxattuna, mutta oli pakko avata, koska mä haluaisin skannata ne. Oi, satana. Suomalainen jännärikomedia, mitä tää onkaan, trash-filmi, Karvat, Seppo Huunosen ohjaamana. Joo, tämähän on hyvä filmi, se löytyy multa tuon DVD-näkin, mikä myös sekin on aika harvinainen, kuten myös tämä R-videon VHS. Joo, tää on mustavalkoinen filmi vuodelta 1974, ja siis tää on oikeesti ihan katsottava kyllä, että niinku, jos et ole nähnyt, niin kyllä kannattaa katsoa. Tää on tullut Yle Teemaltakin varmaan muutaman kerran, ja tosiaan DVD:nä julkaistu kanssa, että tota, jos tää sattuu teidän eteen, niin katsokaa ihmeessä, se on ihan hauska. Älkää nyt odottako mitään niinku maailman parasta filmiä, mutta kuitenkin. Ja sitten... Oi saatana! Oi saatana! Tää on vittu, tää on hyvä filmi. Oi jumalauta, kun vituttaa oikein, kun on niin hyvä filmi. Paul Verhoevenin Lihaa ja verta, eli ensimmäinen Verhoevenin englanninkielinen elokuva. Olikohan tää nyt sitten se 4. elokuva sitten filmografiassa? En lähde sitä väittelemään nyt, mutta oi vittu, kun on hyvä saatana! Rutger Hauer, perkelekin siinä on saatana. Ja kyllä mun mielestä niin kuin, no, siis nythän täytyy kyllä sanoa, että Verhoeveni on aika kova ohjaaja, saatana viekö, että mä sanoisin, että Robocop, Total Recall ja Starship Troopers on tätä parempia, mutta tää on kyllä 4. paras filmi, tämä on parempi kuin Basic Instinct, jne, eli siis tämähän on kyllä, jos te ette ole kattonut, niin keskiaikaista toimintaa parhaimmillaan. Ja tää on vielä vissiin leikkaamaton tämä videoversio. Itse asiassa Suomessa tätä ei varmaan taidettu leikata ikinä missään vaiheessa. Tämä oli elokuvateatterissa leikkaamaton ja tuota noin televisioesitys on kai ollut leikkaamaton ja tuota noin niin DVD ja uusi VHS-julkaisu on leikkaamaton. En mene nyt siitä pistään päätä pantiksi. Voi olla, että se on jotenkin levittäjä jotain jossain naksassut tai joku kanava jossain naksassut jotain, mutta niin kuin yleisesti ottaen niin sen mä ainakin tiedän, tää vuokraversio on ihan ulkut. Ja plus se DVD, jne. Oi, vittu Klaus Kinski, vittu macho, taipumaton mies. Pörkölö, hieno länkkäri ja siis niinku tosi harvinan nää Kerit Oy, mikä Hollywood series, vaikka tää ei todellakaan Hollywoodissa käynytkään tää leffa, niin tota noin, niin nää westernit ainakin alkaa ole aika harvinaista kamaa nykyään. Multa löytyy se toinenkin. Mikäs se toinen? Se on tuolla jossain. Mä en nyt jaksa mennä kattoon. Se oli toi... Mikä perkele se oli? En mä muista. Mutta siinä on Klaus Kinski ja matsomiehenä. En ole katsonut. Vielä. Oi. Sateenkaarta. Voi perkele. Susi Larsen. Chuck Connors. Meinasin sanoa jo vanhassa tottumuksessa Chuck Norris, mutta ei sentään. Tää on italialainen, jonkin sanottiin tämmönen piraattielokuva, ja siis niinku näähän, nää ei esittelyä kaipaa, nää Nordic Video AB, nää sateenkaarikannat. Siinä on jokainen sarjan julkaisu on enemmän tai vähemmän harvinainen, ja siis tästä sarjasta löytyy ehkä eniten niinku nykyään harvinaisiksi niinku tituleerattavia eri titteleitä. Siis niin kuin näitä julkaistiin aika paljon eri titteleitä, mutta niin kuin painosmäärät varmaan oli aika pieniä kuitenkin vielä siihen aikaan. Mä veikkaisin, että toi on varmaan jotain 82-83, kun noita on julkaistu silloin.
Ja sitten meillä on hei Romero, Romero-tuotanto, eli Laurel-tuotanto, keskiön kauhutarinoita, eli oikein tämmöistä TV-sarjaa, Tales from the Dark Side. Tästähän on tehty se leffakin vuonna 90, mutta tämä sarja on ilmeisesti tehty 80-luvun puolivälissä. En ole kyllä yhtäkään jaksoa kattanut, mutta niinku, onhan tämä päräyttävä sarja. Näitä on julkaistu 5 Suomessa ja Empassu julkaisemme, ja tuota, no niin, ei todellakaan ei ole mikään niin kuin ihan kaikkien yleisin vastaan tuleva sarja kyllä. Että ehdottomasti kannattaa kerätä talteen nämä kaikki tämän näköiset kotelot, mitä Kirppiksellä tulee vastaan. Ja tässä on vielä poikkeuksellisen hieno kansi kyllä. Ui saatana, alkoi pelottaa oikein vittu. Ei, tämä ei tullut postissa, mä tuolta Tampereen 5 tähden leffadivarista sain sitten tämän vaihdoin johonkin tyhmän paska DVD sen teemäs. Mutta niin kuin siis hurrikaani, eli tää on toi The Final Countdown, missä Kirk Douglas näyttelee tämmöistä hävittäjää, tai siis lentotukialuksen kapteenia, joka sitten siirtyy jostain syystä ajassa taaksepäin, ja ne joutuu paria päivää ennen Pearl Harboria. Sitten kuten kunnon amerikkalaiset sitten, ne menevätkin sitten muuttamaan vähän historian kulkua, että menevät sitten puolustamaan maan miehiä menneisyydessä. Vaarallista peliä sanon minä, niin kuin jos noin, niin kuin, nämä ei ole ilmeisesti nähnyt yhtäkään aikamatkustuselokuvaa, tai ei kannata ehkä tehdä, kannattaa pysyä niin kuin kaukana pois. Mutta ihan mielenkiintoinen science fiction elokuva, ihan katsottava filmi. Tämä taisi olla Netflixissäkin vähän aikaa sitten, sieltä mä sen katsoin. En kyllä tiedä, onko se enää siellä, mutta tsekakka. Sitten tässä on joku tämmönen aika räväkällä kannella varustettu House of Death. Itse asiassa mulla olikin tää jo, mä typeränä kaappasin tän 2 kertaa, mutta siis multa löytyykin toi Magnum-videon. Se on se sama filmi kuin tuota, ei mä näe sitä nyt ehkä ihan tässä, ei näe, mutta kuitenkin se oli Kuolleiden talo Magnum-videolta. No juu, enpä nyt tätäkään ole kerennyt katsoa, joten eipä puida sitä sen enempää läpi. Oi saatana. Vauhde, mikä kanssa. Oikeastaan otetaan nää rinnakkain nää. Nää on revolverimies ja muukalainen ja unohdettu revolverimies. Mutta mun tietääkseni näillä ei ole mitään tekemistä näillä leffoilla toistensa kanssa. Mutta sen mä, paitsi että näissä kummassakin on tosi hienot molokannet kyllä. Niin kuin tämmöiset oikein kunnon book coverit. Oi. Mutta joo, ei, näissä on hienot kannet kyllä tota. Tässä varsinkin. Mä tykkään tosi paljon. Toi on vähän tämmönen Tex Willer-mäinen, tosi simppeli niin kuin 70-luvun sarjakuva kansi. Ja tässä on näitä, tää on tätä TV-screen-coveria. Ja jos jollain löytyy se komissaario Lobella vai mikä se on, missä on Franco Nero tästä sarista, niin voi vittu myykää mulla ihmeessä. Se on vittu kovaa kamaa, ihan taatusti. Mutta joo, siinä oli pari revolverimiestä, kyllä. Hei, sitten oli postissa tää oli vielä, mä pistin sen jo vahingossa tonne hyllyyn, koska olen typerä runkkari. Niin Amazonia, Katerinen My Story, mitä on joskus markkinoitu joillain territorioilla myös, niin kuin Cannibal Holocaust 2:na. Ihan ok kannibaalifilmi muistaakseni. Ja kyllä, tämä taitaa olla vaan valitettavasti leikattu tämä kasetti kyllä. Ei mikään harvinaisuus, eikä varmaan kauhean haluttakaan. Mutta niin kuin ihan mielenkiintoinen elokuva. Tämähän on toi Future-filmi on julkaissut sen Cannibal-boksissa Suomessa. Että jos se tulee vastaan, niin ottakaa se ihmeessä talteen, koska siinä on muutenkin hyviä. Man from the Deep River ja sitten Mountain of the Cannibal Card ja tämä. Että niin kuin, siinä on kovaa kamaa, että jos näin niin kuin genre kiinnostaa, mutta mitä vittua mä puhun musta jossain vittu DVD:stä, koska mä oon täällä puhumassa VHS:istä. Yes. Mutta sitten arvoisa yleisö, tässä onkin ensimmäistä kertaa mulla tämmönen lahjoituspaketti. Mä sain Torniosta asti oikein tämmösen kopallisen videonauhaa, koska niin kuin nää on tämmösen joku porukka Torniossa, mikä tykkää niinku kattella meikäläisen näitä videoita ja tykkää muutenkin VHS:stä. Ne halus antaa mulle lahjoituksena tämmöseen, joten mä olin sitten tosi innoissani, että ei saakeli, enhän mä voi kieltäytyä mistään tommosesta, kun kuvien perusteella se näyttelee olevan vielä ihan kivaa kamaa. Joten, mutta lupasin, että kyllä niin kuin maistan heidät ja katson, unboxaan tämänkin tietysti paketin sitten, että jos meinaatte mulle lähettää filmejä, niin lähettäkää kuvia, niin kyllä minä unboxaan niitä sitten. Ei vittu, mitähän mulla tuli nyt sanottua. Toivottavasti kukaan ei innostu tästä hirveästi. Ei vittu mitään titanekkejä sitten ainakaan. No niin, lähetään siitä. Tulikaste, Streamers. Okei, film by Robert Altman. Golden Lion-palkinta, Venetsian filmifestivaali 83. All right.
Joo. 18V. Voihan tää olla jostain kotosi. Armeijaslangia, laskuvarjohyppäjää, taisin sanoa häviäjää. Onkohan tää varmaan joku Vietnam-filmi? No, mennään eteenpäin. Upseeriopisto. No olisikohan tässä sitten joku tämmönen poliisiopiston vanavedissä niin kuin uudelleen julkaistu joku filmi, koska niin kuin tässä näkyy olevan ainakin Ernst Borgnine en der Wehrin tosta. Tää näyttää justiin niin kuin siltä, että tää on joku ihan vitun vanha leffa. Ja sitten siinä on Toni Kurtis, niin julkaistu niin kuin uudella nimellä sitten, että saadaan menee se sitten. Hei, tää mulla onkin jo. Juu. On ollut varmaan toista vuotta tossa, mutta enpäs ole ehtinyt katsomaan. Se kertookin siitä. No, no joo. Ei mulla mitään kauheasti sanottavaa. Kuolleet eivät puhu. Sam Waterston elokuvassa poliisiauto X-424. Ei vastaa. Aha. No joo, ei tää. Ei nyt varmaan mikään ihan. Ja, no joo. Tää on joku draamafilmi, mutta ei, en oo kauheasti nähnyt noita kansia kyllä vastaan tulla. Ja sitten taas näitä Great Movies ABC Video, niin nää on näitä paskoja, nää on näitä vanhoja paskoja, niin kuin pitää julkaista. Varmaan ihan hyvä filmi, mutta kuka vittu oikeesti jaksais katsoa näitä nykyaikana? Jos mä haluan nähdä klassikkoelokuva, mä en todellakaan katsoa niitä niin kuin haalistuneilta ja tiedätkö, täyskuvalla raiskatuilta niin kuin VHS-nauhoilta, mikä todennäköisesti voi olla vielä ihan pölysiä paskasi. Niin, puhuu mies, joka unboxailee VHS-kasetteja, mutta niin kuin, jos mä oikeasti haluan ekaa kertaa nauttia jostain filmistä, niin, tota noin, niin mielellään sitten, jos sitä on saatavilla järjellinen versio, niin mielellään videoscreen. Tääkin mulla on jo. Hyvä kasetti, hyvä kela. Mä taisin siitä puhua jo, joten en lähde kuluttamaan aikaa sitä enää. Oi, saatanan vittu, tää on kyllä hyvä. Näitäkin mulla taitaa olla jo kolmas kappale näistä. Vittu, tää on niin hyvä filmi, kaikilla pitäisi olla tää filmi, ainakin kolmena kappana. Raju toiminta-elokuva, Al Bradleyn paras ohjaustyö. No, joo, Al Bradleyn paras ohjaustyö. No, tässä on ainakin kaksi väittämää, mikä ei pidä paikkaansa. Paras? Ei voi olla. Tämä mies on täysi idiootti. Ohjaustyö. No, ei se oikeastaan muistuta edes sitäkään. Ei. Kertomus vallasta, voimasta, vihasta ja erotiikasta. Ja Kyrli Productions on tämän taideteoksen. On sen julkaissut joskus. Se on niin vitu hyvä. Paluu sinisille lakunille. Okei. Okay. Ei, Nordic Video, 12. Mitä vitu 12 ikäraja? Niin kuin, eikö tässä ole kunnolla pornoa ja panoa? Ei, ohi. Rakkauden alttari. Miehiä setuu toisena Eevan antavat erotiikan oppitunnet. Huulala, Eeva. Hello. Vai niin, tää on joku tämmönen oikein erotiikka-elokuva. Sounds interesting. Onko täällä mitään mielenkiintoista tekee? Bruno Gaburro. Valentini Demy. Joo. Vaikuttaa eurooppalaiselta tuotannolta. Oi. No niin, hieno. Hollywood home video. Oikeastaan tää oli se, mikä takia mä tämän paketin otin mielelläni vastaan, koska niinku, tässä on minun pitämästäni Hollywood home videosarjasta. Tää, mikä multa puuttuu. Lemmenjanoiset. Elikkäs mulla on täällä Hollywood Home Video -hylly on täällä perällä. Ja se, tää sopii just hyvin nimittäin tähän kohtaan jo. Ai saatana. Perkelee hieno. Lemmenjanoiset. Viidakon tappot. Kaikki likoon. Kung fu taistele. Kung fu. Sitten tosta puuttuu vielä toi Jane Mansfield Story. Vai Jaune Mansfield Story. Ja sitten vittu jos jollain on, niin please tarjotkaa mulla 006,5 erittäin lyhyt elokuvaa. Sehän on, löytyy kyllä DVD:nä, mutta se on niin saakeli hyvä, että se on ehdottomasti saatava kyllä VHS-näkin. Ehdottomasti. Ja se taitaa olla kyllä ton sarjan harvinaisempia filmejä. Uhkaava uni. Tää on mielenkiintoinen kansi. Jaha, Dennis Weaver. Aaron Spelling. Jaha, Aaron Spelling Productions. Moro. Sitten kunnia konsuli Richard Kede, Michael Caine. En muuten ikinä nähnyt tätä filmiä, vaikka tämä on jossain määrin ihan kuuluisa filmi kyllä. Bob Hoskinskin. No hei, toi kyllä varmaan voisi olla ihan semmoinen filmi, mikä voisi olla kiinnostavakin jopa. Kauhon hetket.
Scream Time. Oi, tää on tämmönen joku hassu kauhukomedia, saatana. Vittu, että tuntuu hienolle. Hienolle pitää näitä tämmösiä pahvisia kansia. Nää on oikein parasta, mitä rahalla saa pahviset kannat. Sitten meillä on täällä taas The Girl Next Door, naapurin tyttö, Oxford Video. Oxford Video on tämmönen, varmaan tämmönen hassun hauska kasarikomedia. James Hong ohjaamana. Girl Next Door. Mitä no joo. Ei sano mulle mitään, paitsi niin kuin rated R, se tarkoittaa sitä, että siinä on joko kiroilua tai tissi. No niin, muutama vielä lahja. Mikäs tää? Lajään. Okei. Onks tää joku viidakkotyttö? Koko perheen jännittävä seikkailu villistä viidakkotytöstä. Muuten ihan ok, mutta mä en pidä tosta termistä koko perheen. Onko tää niinku piirretty vai onks tää niinku... Kai tää on ihan oikee filmi. Koska siinä on näyttelijöitä. Tää vaan kannet on ihan piirretty. Ei kastilleja tietenkään, ei tietenkään. Sitten meillä oli vielä tämmönen suuri pakomatka. No tääkin kyllä on sitten. Tääkin löytyy jo hyllystä. Jees, hei! Siinä oli näitä. Ui vittu! You know what I like the best? The Bryce! Eli kiitos tästä Tornioon. Loistavaa, olette mahtavia ihmisiä. Minä arvostan kovin ja toivottavasti niin kuin... Toivottavasti piditte tästä pienestä esittelystä sitten. Joo. Oh, fuck man. Eli mennään tässä nyt sitten kaksi laatikkoa. Mä ajattelin, että olisin ennen vetänyt vaan... Olisin vaan vetänyt yhden laatikon, koska tuossa oli noin paljon noita postihommia. Mutta niin kuin, jotta toi satanan kasa pienenee tuosta joskus, niin mennään nyt kaksi laatikkoa sitten. Mä menin sillain aika nopeasti, että älkää suuttuko mun poika, joka halusi vain... Oi, Westron Video International. Westron vittu International, vittu video, saatana, musta kotelo, näistä mä tykkään, saatanasti. Mutta tää ei taida niitten ihan haluituimpia titteleitä kyllä olla. Mä en ole aika ikinä kuullut tosta komediasta mitään. Kuka murhasi Join? No vitostako mä ties, saatana, hieno kans. Tää vaikuttaa tietysti taas niinku TV-filmit, joo, siinä on toi äijä, TV-äijä, joo. Kim Basinger, oho, Robert Culp, mä tarkoitin, se on se TV-äijä, mutta niin kuin hei, ei päässä niin kuin heitä kiveä kirvestä vielä kaivoon tässä, koska niin kuin Kim Basinger varmaan ihan ensimmäisessä filmeissä, no, saattaisi olla tossa. Skitsoi, saatana, Klaus Kinski, oi. Joo, tässä on tää maailman paras takakansi, niin kuin, toi on tommonen verinen kuva. Ja sitten niin kuin, aika tyylikäs, tuolla on kaikessa yksinkertaisuudessa. Ja ei, olikohan tää leikattu, heittäkää mulle kommentti, oliko tämä, mä en muista oikeesti, mutta todennäköisesti joo. Mutta niinku, sinä eteenpäin, oi saa. Ai! Luun murskaa ja sheikki. Vittu, mulla joskus oli tää, että oli niinku ihan hirveetä paskaa. Ja mitä voi odottaa Donald G. Jacksonilta, eli tältä loistavalta mieheltä, joka on ohjannut muun muassa Rollerblade-elokuvan. Oi, vittu. I like to hurt people. Tässä oli taisi olla se, niin kuin se hyvä tunnusmusiikki. Siis tää oli oikeesti niin lähes katsomiskelvotonta kuraa silloin, kun mä joskus teininä sitä katsoin. Mä niin kuin, ei vittu, ei voinut uskoakaan, mutta niin kuin mä oon sen jälkeen, niin kuin, mä ilmeisesti hävitin tämän kasetin silloin, mutta niin kuin sen jälkeen on kyllä kadottanut. Että pitäis kyllä katsoa uudestaan, se oli niin vitun huono. Mutta siinä se on. Vittu, kiitoksia, saatana. Sitten. Mustat muistot. From novel by Ruth Rendell. Kukas tää? Mikäs tää tämmönen on? Judgment in Stone. Näyttää tylsältä ohi. Pedot. Oi, Kalsor video. Kalsari video äijät vetässä kuin oikein pedot. Mutta hei, mulla taisi olla tää jossain tuolla. Kyllä se siellä oli. Mä oon puhunut paskaa tästä jo ihan liikaa. Tästä niin kämäisestä filmistä kuin tämäkin on. Joten ei puhuta sitä enempää. Oi. Ei vittu, mä muuten sekoitin sen raadollisiin. No ei mulla nyt kauhean positiivisia asioita tästäkään on kyllä sanottavana, että niin kuin aika keskinkertainen, jännäri, halpis, kämänen ja niin kuin kasetti on hyvin yleinen, joten taas hukkasin aikaa taas siihen. Korsikan peliekset. Niin, mitä? Joo, Donald Pleasence. Joo, tääkin on jonkin sortin ilmeisesti klassikko elokuva, jota en ole katsonut ikinä. 85 vuonna julkaistu ja 84 vuonna kuvattu. Joo.
Video Express, se on ihan hyvä julkaisija kanssa. Mutta nekin on julkaissut kyllä aika paljon. Kyllä niinku, siis jos just tämmöistä niinku mainstreamilta on sillä hyviäkin. Esimerkiksi Silent Night, Deadly Night ja Ninjan Kosta, jne, you name it. Senteistä kiinni, Ed Hansen ohjausta. Tämä Agent International, ja siinähän nämä on very classy, Agent International, nämä äijät, very classy. Suuremmoinen seksipommitus mittatilauksena, Betty Isotison menestys on kummasti senteistä kiinni. Stripparin agentti vaatii kiloiset pois sieltä, missä ne monin mielestä ovat kallisarvoisia. Joo, seksikomedia. Se taitaa olla kyllä näissä videoissa se yleisin, niin kuin, yleisin viljelty genre, kyllä toi seksikomedia. Time Busters, oi, vittu, tää on lapsuudesta niin vittu tuttu filmi tota. Eli tämähän on Touchstone, vähän niinku Disney-tuotantoa, ja Dennis Hopper, nää kertoo näistä tyypeistä, jotka löytää jonkun, onko toi joku osa jostain avaruusaluksesta, ja sitten ne joutuu niinku, onko se menneisyyteen ja kaikkeen ne joutuu siellä tota, lentotukikohdan vanhasta varastoista uuden laitteen, joka antaa ennennäkemättömät ulottuvuudet ajalle ja avaruudelle. Joo, loistava filmi. Tai no itse asiassa joo, ei, no se on vähän semmoinen lasten filmi, mutta niin kuin kadutti silloin joskus aikanaan silloin, kun hävitin tonkin sitten. Jees. Jaha, kun valot sammuvat, median julkaisu, aika yleinen kasetti. Joo, noitakin taitaa olla jo pari tossa hyllyssä, että jos joku tarvii, niin multa löytyisi. How come nobody's on our side? No, how the fuck should I know, man? Videotover. Mikäs tää tämmönen ihme julkaisu? Tää on ilmeisesti taas joku tämmönen komediavedätys, kyllä. No joo. Mutta mielenkiintoisen näköinen kasetti, mutta en osaa siitä sanoa sen yhtään mitään. Robert Pepper. Roger Carnen. Dangerous Mission. Star Videon Seksi Sissi. Eikö oliks tää Star Video? Tää on joku tämmönen Big Partner Halpis. Paskahousufilmi. Tämä sissi päätti käynnistää oman seksisotansa. No niin, taas oli vähän seksiä. Joo, Ranskalla 1944. Juu, silloinhan käytettiin paljon sodan käyntä. Oi. Sitten on varmaan vähän harvinaista sempaa kasettia tässä. Polar Video julkaisu. Saatanan katse. Vincent Price, Cry of the Banshee. Joo, eikös tää jonkin sortin horror classic oo Edgar Allan Poen kirjoituksiin perustuvo? Joo, onkohan mä nähnyt tätä ikinä? En tiedä, mutta tää kyllä vaikuttaa ehdottomasti kiinnostavalta. Cry of the Banshee, yes. Oi saatana, nyt näyttää hienolta. Terminators, starring Fred Williams ja Tony Sabato. Eli nythän puhutaan tästä Italo-krimi-elokuvasta ja mittu mikä kansi. Mulla taitaa olla tää toisena versiona, missä kansi ei ole läheskään näin hieno kuin tässä. The Terminators. Ja ennen arskaakin tämä elokuva on tehty sitten. Ja Fred Williams, ton voisi ehkä sekoittaa Fred Williamsoniin, mutta eipä me alan asiantuntijat niin halpaan mennä. Joo. Rotta kantaa virusta, joka tappaa 24 tunnin sisällä. Paula, oho, tässä on joku tämmönen joku laboratoriojuonekin tässä. Kuulostaa varsin monimutkaiselta ton tasoisen filmin. Ja Special Police on tässä seuraavana. No joo. Jees. Mikä TF? No tää on joku. Oho, on se joku karateliike on tässä näköjään, joo. Vaikuttaa ihan ok. New Yorkin tappaja. Joo. Tony McAlpert ohjaama. Eli eikö tää ole tää, mikä on kuvannut sitten monia pornofilmejä, ohjannut jotain hyviäkin filmejä. Tai kuvannut jotain parempia filmejä. Mutta joo, New Yorkin tappaja. On Star Videon julkaisema tossa. Voi vittu, tää kasa kaatuu ihan millä hetkenä hyvänsä. Trouble in Mind, kuuma veriset. Chris Christopherson ja Keith Carradine. Genevieve Bujold. No, en aina tykännyt tosta nimestä. Genevieve Bujold. Joo, Trouble in Mind, komedia. Jännitys, ei koko jännitys. Joo,
Valtion edokuvatarkastama K6. Ei mä tästäkään tiedä mitään. Mennään nyt äkkiä nämä loput. Päästään tohon. Supersäkki. Kaupunki pelon vallassa. City in Fear. Michael David Janssen. Mickey Rourke. Oho, Mickey Rourke. Hot damn. Tää taitaa olla Mickey Rourkin kyllä ensimmäisiä filmejä, missä se on sitten ollut. Miltäs vuodelta tää on? 80, perkele. Täytyypä ihan nuoran Mickey Rourken takia katsoa, että miltä mies näytti tähän aikaan, kyllä. Hieno kansi, yksinkertainen hieno. Kaupunki pelon vallassa. Väkivallan kadut, City Limits. Tämähän on joku skifi action vedätys. Joku tää on varmaan tätäkin näyttänyt aikaisemmissa videoissa jo. Joo. Ei sitä sen enempää. Hyvin yleinen kasetti ja niinku ihan aika paska filmi, joo. Ja sit käydään vielä yksi laatikko läpi, koska tässä oli näitä rasteja, niin käydään nyt läpi. Ja tässä näyttää olevan tämmöstä justiin keltaista mainstreami paskaa, niin tässä ei kauaa kestä. Satana, nyt hihat heiluu, perkele. Summer School, varmaan hauska. Vitu hauska, Mark Harmon, joo, 14 ikäraja, joo, varmaan hauska. Joo, just tämmösiä, niin kuin mitä mä voin antaa vaikka pois sitten. 87 vuoden, kasarikomeri. Cross My Heart, hyi helvetti, Martin Short, no okei, mä tykkään Martin Shortista, mutta niin kuin, en mä tiedä tästä filmistä mitään. Niin kuin, tää on joku draama, komediadraama. No, mutta en mä nyt ala, kun en oo nähnyt, niin en oo nähnyt. Mitä sitten, saatana, kuumatkin, kun okei, tämän mä oon nähnyt, tämähän on ihan hyvä. Sean Penn, niin kuin se, eli Fast Times at Richmond High. Ainakin silloin tää oli joskus hyvä, mutta en mä tiedä, onko se sitten enää. Mutta joo, tämähän on yksi klassikoista, kasarikomedioiden klassikoista, kyllä. Ja sitten, hyi saatana, tää on kyllä tosi perseistä, täydellinen ase, mutta tavallaan kuriositeettina ihan hauska meinaa. Joo, siis Dudley Moore, niinku, tämähän oli Dudley Mooren elokuva, ja sitten on varmaan tuottajat, että ei vittu, tää on perseistä. Lisätään tähän Eddie Murphy niinku, jälkeenpäin, ja se on tosi irrallinen tässä leffassa, että niinku, et varmasti niinku, niin se näyttää kyllä, se ei kuulu niinku yhtään tähän filmiin. Joo, erittäin huono komedia, erittäin. Oi saatan, no okei, eihän siellä paskaa pelkästään, vaan A-Team, kaikille tämä lienee tuttu. A-Team, ja eikä vähintään tästä niinku Mr. Teen ansiosta, se on kyllä niin itseensä näköinen tässä kyllä. Ja tuommoiset vaatimattomat kaulakorokki, se on ottanut tuohon kansikuvaan kyllä. Joo, eli A-Team, hän on TV-sarja 85, eli 80-luvun puolivälistä, että tota noin, niin vähän niin kuin Knight Rider ja Katuhaukka tapaan oli hyvin suosittu junnuna. Mä en muista nyt yhtäkkiä, tuliko tää Suomessa, miltä kanavalta jos tuli, niin en muista kyllä, mutta niin kuin, kyllä muistan kakarana sitten katselleen, vaikka se ei ollut niin hyvä kuin MacGyver, tai sanotaan vaikka Katuhaukka, tai Star Trek, tai Ritari S edes. Whoopee Boys! No niin, siellä pojat on peput pystyssä, juu. Hauskaa, varmasti tulee olemaan sallittu ikäraja. Okei. Okay. Hillitön komera, ohjaaja John Byrum. Who the fuck is that, son of a bitch? Samurai, Koston jumala. No niin, nyt näyttää asialliselta. Tää on tosi tuttu kansi, mutta en oo ikinä niin kuin sitten itselleni hommannut tätä. Mutta niin kuin, totta kai, Samurai. 79 vuodelta. Tämähän voi olla ihan tota noin niin jännittäväkin. Joe Penny. Onks tää joku TV-filmi, saatan? Eikö taas se vittu Jake and the Fat Man äijä, niin kuin varmaan on jo. No, mennään eteenpäin. Roskalehti. No, what the shit. Crackers. Nakertajat. Donald Sutherland, Sean Penn. No, siinä on aika kohtalainen tota noin niin näytteli kaarti kyllä. 83 vuodelta. Joo. Juu, dynamiittimiehenä ja räjähtävässä komediassa. No, vaikuttaa ihan hauskalta. En ole nähnyt, en mene tuomitsemaan, koska en ole nähnyt. Yksityisetsivät Chandler, joo, just tämmöstä, mitä niin kuin mä en jaksa katsoa niin kuin yhteen. Just tämmönen dekkari, varmaan joku TV-filmikin vie. Ja vie 71 vuodelta, joo. Varmaan joku remake jostain, niin se vittu. Ihan paska taatusti. Pirunmoinen bussimatka, joo. Tarvis mun sanoa mitään tästä. En mä jaksa, tää video on ollut jo niin pitkä. Hetkinen, Richard Pryor, no siitä mä aina jaksan puhua. Sähän on hauska äijä. Joo, sinähän se on, kyllä, juu. Noni, Richard Pryorin komediat on aina hyvä. Yes, Fonda De Niro. Kuka on?
Niin, siis Robert De Niro ja Jane Fonda. Joo, mä ihmettelin, että Fonda De Niro, kuka se on? Mutta joo, mä en ole ikinä edes kuuluttanut tästä filmistä. Stanley and Iris. Onkohan tää joku Robert De Niron melkoinen, aika niinku väliinputoja kyllä. Niinku. Siis luulisin, että mä tietäisin kaikki De Niron filmit, mutta tästä mä en kyllä kuullutkaan. Niinku siis en edes kuullutkaan. Milagron niityt. Jaha, jaha. Robert Redfordin ohjaama. Pääosissa Robert Redford. Vai oliko se, näyttelikö se itse? Ei täällä näytellä. Mutta joo, no se tekee tästä mielenkiintoista. Robert Redfordin ohjaama. Ja tässä on tää äijä, joo. Se on ihan... Tääkin on komedia. Kylläpä on komedia. Komedialista väkeä tänään. Ja Darkman, noni. Oi, perkeleen. Darkman, sehän on hieno Sam Raimi-elokuva, joo. Tää oli silloin kova juttu, kun se tuli, sanotaan, venäas 91 veikkaas, 90, joo, silloin kun se tuli ja näki filmiletiltä sitten oikein, että saakeli Darkman. Ja mä en voinut uskoa, että siis tää on leikattu, niin kun, vaikka siis filmissä ei oikeastaan ole yhtään mitään. Niin mitä vittua niin kun Suomen elokuvatarkastamo niin on lätkässyt tällä niin kun 18 oikeasti elokuvissa ja sitten niin kun 16, miten se oli, joku puoli minuuttia on ainakin leikattu tästä leffasta, kun se on tuotu videolle. Niin kun tässä on niinku... Tässä on niinku hätävarjoilun liioittelua kyllä niinku ehdottomasti tässä tapauksessa, koska niinku kyseessä on hyvin niinku comic book -seikkailuelokuva ja varsin harmiton sellainen. Joo. Magnum PI, Tom Selleck. Joo. Tää on taas tätä TV-filmiä niinku mitä mä en jaksa. En jaksa käsitellä. Mä oon käsitellyt tässä jo monta kymmentä leffaa. Niin alkaa nyt jo vähän väsyttää. Dirty Dotsen 3. Joo, Telly Savalas siinä. Joo, vuodelta 87. Joo, tääkin taisi mulla olla jo joskus aikaisemmin muistaakseni. Oon käsitellyt totakin. Sitten Ylilaidan. Goldie Hawn, Kurt Russell. Joo, jes. Hyvä juttu, kiva homma. Elossa todistamaan. Hei, tämähän oli ihan hyvä. Se on toi... Mitäs tää? Perkele, mikä tän nimi on? At Close Range. Juu, tämä on nähnyt. Tässä oli ihan hyvä toi Christopher Walken ja toi Sean Penn on niin näissä. Vetää kovaa settiä kyllä. At Close Range. Joo. Hyvä. Almost an Angel. Paul Hogan. Onko se Hulkille suku? Ai niin kuin Paul Hogan on, siis se on toi Crocodile Dundee. Joo. Yes, that's not a knife. This is a knife. That's not a film. This is a film. Joo. Mitä krokotiilimiehen uusi korkeuksien kokoelma komedia ammattivarkaasta, joka luulee olevansa enkeli. Kas kummaa, tää ei ole läheskään niin kuuluisa elokuva kuin Krokotiilimies 1-2. Ja oliko sitä 3? Varmaan on. Giljotiini. Älä koskaan laita päätäsi giljotiiniin, jolle et ole valmis kuolemaan. No ei, kyllä tulisi mieleenkään. Noin niin kuin ihan huvikseen pistää sitä. Mitä, onko tämä joku Columbo? Columbo goes to Kiljotiin. No joo, terve meno vaan ja toivottavasti pysyy siellä. Jees. No niin, sitten vaan, ei muuta kuin... Supersäkki. Supersäkki. Täältä se taas tulee, saatana. Supersäkki alta pois, saatana. Varsinkin Esselten paskavilmit, saatana. No niin. Sitten. Ei saatana, Mario Bavan paholaisen kourissa. Elikkä toisin sanoen House of Exorcism. Ja mikä se Lisa and the Devil oli se toinen nimi? Ja siis kyseessähän on Suomen 3M-julkaisu, elikkäs erittäin harvinaista kamaa. Ja se oli se, toi Baron Blood on niitten toinen Mario Bava-julkaisu, on niitten sarjassa. Ja ne kummakin on kyllä erittäin harvinaisia. Ja ui, nyt mulla on ne kummakin. Saatana menee kyllä vierekkään kyllä hyllyn, perkele. Se on hienoa, saatana, Telly Salvalas kaljupääsi ja saatana vittu pyörii. Ja sitten saatana vieressä on toi saatana verinen paroonikin. Ai saatana. Kyseessä on varsin ihan ok leffa. Mitä mä nyt muistelisin? Se on tullut joskus peräti niin kuin MTVn kauhuyössä tai jotain semmoista. Ja sehän oli ihan jees kyllä.
No okei, siis siitä on tosi kauan aikaa, kun mä näin se. Ja tota noin, niin ei silloin ehkä osannut arvostaa just näitä kauheasti. Oho. Mikäs? Videomesta. No, näyttääpä kyllä erikoiset. Onkohan tää joku kopio jostain? Videomesta Oy. No joo, just. Näyttääpä erikoiselle. Kyllä. 3M, joo. Mutta joo. Huhhuh. Aika pitkä video tää oli kyllä, että tota noin niin. I'm dead tired. Yes. Mutta semmoset oli tällä kertaa ja täytyy katsoa, ettei tuu ihan 3 viikkoa väliä seuraavaan videoon sitten. Kyllähän mulla näette skannaamisessakin jo menee aika, vaikka ton kasan mä oon jo vetänyt ton Amazonia kasan, joo. Ja onhan tässä nyt semmosia, mitä mä en varmaan jaksa edes skannata, saatana, tarvii jotain jättää väliin. Yes. Mutta hei joo. Kiitoksia seurastanne, rakkaat katsojat, ja tuota noin niin, pitäkää hyvää sateista VHS-kesää, koska mitä sitä ulos menemään, jos pihalla tulee koko ajan vettä, niin kuin juuri tällä hetkellä. Jees, palataan. Hei hei!